päälle pienen ihmisen. Niin silloin tuntuu, että vajoat pimeyteen. Lottokierros ei taaskaan seitsemä oikein, mutta ovi kello toi vieraat eteiseen. Ufo tarjosi kaakaon, maistoin sanoin hyvää on. Tuki tiskattiin, kuivattiin, kone käynnistettiin. Ufo tarjosi kaakaon, kuinka upeaa elämä on. Saturnus, Mars, Venus, tähtien kimallus. Kun joskus masentaa ja yksin olo harmittaa, suo ajatus myönteinen, se kannattaa. On heille ystävyys itsestään selvä.